pois siitä. Täällä kattaa pois. Jääpuikkeli! Jääpuikkeli! Minä olen tyrmistynyt. Onko se tyrmistynyt? Minulla on niinku taas sinun vasta matsi Dominationissa 1.7. Siis mitä hitto? Ai niin, sillä erolla tällä kertaa, että sillä on kaksi tyyppiä siinä mukana. Ootas tää maestro, joka on hävinnyt kaikki matsit tähän mennessä. Sitten joku kaljuntuva läski jenkeistä. Hei, minulla on kumminkin The Blondies. Pikkusen ne ajalla niinku lihasta. Niinku mullakin. Mut hei, tiedät se mitä puikkeli mies? Minun huolettaa tää matsi niin paljon, että ne kävi lomailemassa Itä-Suomessa! Roll the footage! Siksi Kristian Kurki käy kylpylässä 8 tuntia joka päivä! Thank you.
ehkä hiasta taukoa, mutta... Vielä 2 viikkoa, niin sit päästään uimaan!